Hei kaikki lukijat! Te saitte äänestää erikoispostausaiheita 50 lukijan kunniaksi ja tässä oli aiheet ja eniten ääniä sai päiväni videona. Elikkäs no, tästä se lähtee. Elikkäs nyt on sunnuntai-aamu. Kello on jotain vähän päälle 9 ja mä heräsin ihan justiinsa. Mä oon käyttämässä tässä Hilmaa aamupissalla. Ja näyttää, että olisi tulossa hieno päivä. Toivotaan, että tulee. Ja tänään mun olisi tarkoitus ainakin mennä tallille ja sitten jotakin muuta. Sen näkee sitten. Tallille nytten. Koko aamupäivä meni oikeastaan vaan dataillessa ja TVtä katsellessa, mutta nyt sitten päästään toimimaan. Ja Hilma lähtee tänään mukaan. Eikö niin? Juu. Eli nyt me siivottiin karsinat ja tultiin hakemaan sitten heppoja täältä laitomelta ja seuraavaksi me mennään liikuttamaan niitä. Ja tallilla mun kanssa on Kaisa ja Sonja. Ja niin. Joo, mennään. It's 7 a.m. and the letters I send won't follow you home. It's too late to go. Me varustettiin nyt hevoset ja meidän olisi tarkoitus mennä hyppäämään Sonjan ja Einon kanssa. Ja siellä sitten näemme. Campfire outside we fell and kissed. There were only few words I said to you. Sunshade this lake one to cherish. Waited all summer to get to you. Campfire outside we fell and kissed. There were only few words I said to you. Sunshade this lake one to cherish. DeLorean, saw your name inside. DeLorean, make me understand. No niin, eli nyt ollaan sitten hypätty ja Firrellä oli vähän, tai siis oikeastaan mulla oli vähän ongelmia Firren kanssa siinä, että se kun esteen korkeus nousi, niin se vähän jännitti ja otti liian lähelle ja juuri niitä hyppyjä, semmosia ihmeellisiä hissitiikerihyppyjä ja sit mä en päässyt mukaan. Mutta sitten me viimein saatiin se onnistunut hyppy ja tuli tosi hyvä fiilis ja huomasi, että Firrekin sitten innostui, koska sitten sekin rupesi hyppäämään pikkuristikoita aivan onnessa, että nyt me saatiin takas viimein se kunnon hyppyfiilis Firrellekin, kun se sai onnistumisen tunteen. Ja nyt Kaisa tosiaan sitten loppujumppaa sitä, kun mä kuvasin ja autoin tosi Sonjaa, joka hyppäsi Einolla. Mut molemmat hepat meni kyllä tosi hyvin. Tosi hyvin, että oli kiva treeni. Ja nyt me sitten vielä mennään viilentää niiden jalkoja tonne lähilampeen.
semmoista. Ja sitten Kaisa, meidän ihana avulias tallityttömme, vielä kävelyttelee heppoja, kun me Sonian kanssa kerätään äänitteet pois. Yeah. Hepat liikutettu ja nyt me ruokitaan ne vielä ja laitetaan yöhuulet. Vai mitä, Fifi? Joo. Ilma oli mun edessä, mutta mä voisin sanoa, että se alkaa olla lopuillaan. Mä tulin äsken kotiin tallilta ja nyt mä aion mennä sitten suihkuun ja varmaan datata ja syödä lettuja, mitä äiti on tehnyt mulle iltapalaksi ja jotain tommosta. Oli oikein kiva päivä, oli hyvää seuraa ja hyvä treeni ja jäi tosi hyvä mieli. Oli oikein hauskaa. Että mun oli tarkoitus mennä katsomaan vielä leffaa mun kaverille, mutta se vähän jäi, koska mulla meni niin myöhään tuolla tallilla, että mä en sitten enää kerinyt. Ja toivottavasti tää postaus kelpaa teille. Mä en oo ikinä tehnyt tämmöstä päiväni videona postausta. Ja mä en oikein tiedä minkälainen tän pitäisi olla, mutta niin, toivottavasti ette tylsistyneet kuoliaaksi tai mitään. Ja niin. Joo, tämmönen oli mun päiväni videona. Hei hei!